No niin, tervetuloa taas tänne lännen puolelle. Ollaan tässä menossa kahtelemaan jonkun tasoista residenssiä, mihin mahdollisesti muutto joskus tulee. Täällä keli on aika mukavan näköinen sininen. Ja lämpötila on 80 astetta jalkamitassa. Elikkä se on normaali asteikolla 27. Me passeli ilman ajalla ilman kattoa olevalla katiskalla. Meillä stoppimerkkejä riittää täällä, niin täytyy niitä noudattaa. Muuten poliisit ei oo hyvällä päällä ollenkaan. Sitten risteyksesta voi poistua parasta mahdollista vauhtia. Tässä oiskohan se mailin sisällä käännytään ja mennään kahtamaan, niin sieltä löytyy erikoinen talo, jossa on savupiipussa semmonen suomalaisille aika legendaarisen näköinen tähti. Oikein määrätty. Täällä on huonopitoiset tiet täällä, ei se. Jos on kiire, niin ei taho pito riittää. Kello on tällä hetkellä, mitä tämä on? Ja poliisit tietysti kuulivat, että nyt kiljasi joku rengas. Hyökkäsivät asemalta kesken Donitsin perkeleen. Kunhan se saatais se tähti sinne kameraan, niin se olisi ihan jees. No nyt aletaan olla täällä. Miten tämä nyt ilmastaa? Mistä suunnasta tämä sijainti? Tämä on pohjasta Dallasia. Isoja omakotitaloalueita. Korin niminen paikka. Se on vielä. Seuraavana tuolta me käynyt. Joo, täällä on rajaton tiuhassa ja tuossa on jonkunlainen puistottavana, siellä voi pelata sokkeria tai käveleskellä muuten vaan. Ja tästä täällä on tapana, että tuonne, niin ajetaan sitten, että mennään sitten joo. Tuolta näkyy aita jo kyseiseen residenssiin. Nyt käännytään ja koukataan. Saavutaan kohteeseen vähän tuolta nurkan takaa. Totne näkyy olevan ja lihava hiluksi toisin sanoen. Ja täällä näitä on aika paljon näitä hiluksia. Ihmiset tykkää ajaa nelivetomossilla, eihän tällä muuten pääse mihinkään. Tahtoo olla aika huonoa. Mitähän ne sanoo, että huonopitoiset tiet. Mikähän täällä on? Timo. Täällä on joku turbiini selässä, neegeri. Ai anteeksi. Suomen Timo oli polttanut. Tummempi kaveri. Tuossa on mutta punainen mossa, missä pihassa. No, tässä se on tämä residenssi, mikä on ollut niinku hakusessa. Tämä torppa tässä, missä on punainen hiluksi piha. Katsotaan, ajetaan helvetiin hitaasti tästä kohta, niin koetetaan saada se
ikoninen merkki tuosta. Näkyykö se sinne? Toivottavasti näkyy. Jossain vaiheessa voi tulla joku videon pätkä sieltä päin. Kiitos, heippa!